ykkönen tulee kyllä Ropsille, jos ei ton enempää lähdetä enää ylös. Ja nyt mestaruutta pääsevät kentälle varmasti juhlimaan vielä. Se on hauska nähdä, kenet Siku päästää irti. Ihan kaikki 7 vaihtopelaajaa eivät voi tulla. 3 annetaan ainoastaan passi. Nyt on paikka Savicille ja 2-0. Nyt neppailee ja herkuttelee Demba Savic 2-0 maaliin, kun 62. peliminuutti on käynnissä. Myös 11 maali tänä vuonna. Ainoa vaan, että 9 syöttöä on. Että kuvastaa, kuinka tärkeästä pelaajasta on kysymys. Vuodesta toiseen. Näin kirkastuvat HJK-pelaajien ilmeet sitten jo tämän maalin jälkeen. Mä pelasin paljon, joten uskoisin, että Luudon pelaaja, joka vaihtoon tulee. Pyyskatta. Aha, hän laittaa ihan oman Tivolin pystyyn vielä loppuillasta. Kaikessa rauhassa klubi tässä pallottelee ja vielä pallo Savicille. Tilanne ei ole paitsi Savicille jalkavapaalla. Täytyy sanoa, että Rasmus Söllerin syöttö oli myöskin erinomainen. Demba tietysti käännättää hyvin pallonkaan, mutta Söllerin syöttö on tosi hyvä. Aivan loistavasti pelattu tilanne. 10 koppaa täyteen Demba Savicille tälle liigakaudelle, eli 2-numeroisille luvuille mentiin siinä. Ja samalla pelikatkolla Robin Hood jättää kentän Demba Savic tietysti Joel Perovo kentälle. Sitä kautta voitto ja siltä tämä toisen puolen ajan alku on myöskin näyttänyt. HJK on 4. kulmapotku Erpan Tseneli kulmalipulle vasemmalle puolelle. Ja Rykelma on jälleen Jorosen edessä miehiä ja hyvän näköinen keskitys tulee! 2-0 Demba Savic maalin tekijänä.
Loistavan kulmurin pystyy Zeneli antamaan. 59. peliminuutti. Dempa Savicin 7. maali jo tällä kaudella. Näin on enää 1 maalin päässä Veikkausliigan maalipörssin kärjestä. Kädessään on tällä hetkellä IFK Mariehamnin Devon Orchil. Dempa Savicille Veikkausliigan uran Heikkilä. Sumusalo. Hieno nosto Heikkilältä Sumusalolle. Ja sieltä keskitys tulee Pohjanpalo. Taustalta Savic ja 0-1. Hienon hyökkäyksen päätteeksi HJK onnistuu 33. peliminuutti. Dempa Savicin kauden toinen osuma. Maalin syöttäjänä on Joel Pohjanpalo. Sieltä tulee Sumusalon keskitys. Ja Banner on myöhässä. Bannerin pään yli pallo Savicille ja hallittu. Zeneli kulmalipu. Jos tästä HJK maalin tekee, niin sitten on ratkaisumakua ilmassa ja jälleen matalana tulee Manström. Zeneli menee Winchesterin ohi ja sitten keskitys Forssell jatkaa ja siinä on ratkaisun makua Dempa Savicin. Tämän päivän toinen osuma tulee lopulta kulmapotkun jälkitilanteesta. Erittäin hyvin Zeneli pystyy pelaamaan pikku chipin eteenpäin ja nähdäkseni Forssell jatkaa eteenpäin. 73. peliminuutti. Tässä Zeneli, hieno harhautus ja sitten tuosta törkkäys. Forssell jatkaa, taitaa osua vähän jaropelaajaankin ja lopulta Dempa Savic.
Savitsen syöttö, sen katkaisee kuitenkin HJK:n puolustus ja siitä tulee palupallo Mäkijärvelle, joka pääsi hyvästä paikasta yrittämään. Tällä kerralla Mäkijärven laukaus ei kuitenkaan onnistunut. Reksepi, ainoa varoitettu pelaaja, kohteli kaltoin ensimmäisen puolen Sadik, ja nyt tulee Savits uudelleen. Mikä on Savitsin ratkaisu? Nyt olisi paikkaa! Ja Demba Savits siirtää HJK:n 1-0 johtoon, kun peliä on pelattu 50 minuuttia. Se on Savitsin 11 maali tällä kaudella, ja näin hän iskee entistä seuraansa vastoin pallon verkkoon. Oma koira purasee, mutta mistä tää lähti tää tilanne? Reksepin olisi pitänyt ehdottomasti pistää se pallo. Hän joutui kulmaan ja sieltä pitäisi ehdottomasti lyödä se ylittä sieltä. Tää on periaatteessa Reksepin virheestä. Kiehunta on aika suuri tällä hetkellä. Manström hakee Kansikasta. Grove saa jalkansa väliin. Kansikkaan keskitys tulee sinne Mäkelälle ja siinä on Savitsin varma paikka. Peli on 2-2. Tuomas Kansikas jälleen maalin syöttäjä. Taitaa Mäkelä päästä hieman väliin. 60. peliminuutti. Klubi tulee tasoihin. Demba Savic, kauden 5. maali hänelle. Ja nyt oli kyllä helppo työ pistää pallo reppuun. Missä oli Jaro puolustus tuossa? Mäkelällä oli kyllä oma pitäjä. Täältä Kansikkaan keskitys. Siinä Mäkelä aivan yksin. Sieltä Sara on lähtenyt laitapakin tontilta. Hän on oikeastaan etutolpalla ja aivan... Ja hyökkäyksiä niitä tuntuu kehittyvän jatkuvasti. Heikkilä, laidalla Äijälä. Heikkilä päättää kuitenkin pelata vielä sinne oikean kautta. Näin Henri Aalto. Siitä Mäkijärven heikko syöttö ja nyt olisi Savits menossa. Tilanne ei ole paitsio. Ja Savits saa jalkansa väliin ja tästä pallo menee maaliin. 2-0 varsin onnekkaallakin tavalla ja se on Tuomas Peltosen paha laskuvirhe, arviointivirhe tämä. Demba Savits 2-0 maali. Mies tekee 4. maalinsa tällä kaudella entistä seuraansa vastaan. Demba Savits 2-0, kun peliä on pelattu 76 minuuttia. Erikoinen on osuma. Kuudetta kertaa tolppien välissä. Näin tulee Vasara hyvin läpi. Siellä olisi Savits maalilla ja nyt olisi paikka 3-0. Ja kyllä sieltä tulee kauden 9. Demba Savits heittää se pakolliset ääteluja 3-0. Kyllä tämä ottelu on nyt taputeltu. 76. peliminuutti käynnissä ja upea kuvio kerta kaikkiaan. Toki siellä on nyt tilaa puolustuksessa, kun riskää pakko ottaa. Ja tällä kertaa Savits käyttää. Ja kyllä mies on aivan ilmiömässä vireessä, ei sitä pääse mihinkään. 9. osuma. Ja 4. ottelu peräjälkeen, kun Savits on